Tervetuloa mukaan! Tänään me kurkistetaan sosiaalialan työn työkalupakkiin, joka on itse asiassa täynnä todella luovia ja käytännöllisiä välineitä. Me puhutaan nyt siis taide-, kulttuuri- ja luontolähtöisistä menetelmistä. Voi kuulostaa vähän monimutkaiselta, mutta ei hätää. Me avataan tämä käsite ja katsotaan, miten nämä menetelmät voivat avata ihan uusia ovia ihmisten hyvinvoinnin tukemisessa. No niin, aloitetaanpa heti koukuttavalla kysymyksellä. Mietipä hetki. Mitä yhteistä voi olla neulontaryhmällä, ihan tavallisella luontoretkellä ja vaikka luovan kirjoittamisen kurssilla? Vastaus piilee siinä, miten näitä ihan arkipäiväiseltäkin tuntuvia juttuja voidaan käyttää ammattimaisesti ohjattuna sosiaalialan työssä ihmisten hyvinvoinnin tukemiseen. Jotta päästään kärrylle, edetään 5 selkeän askelen kautta. Ensin me määritellään, että mistä me ylipäätään puhutaan, sitten pureudutaan näiden menetelmien 3 peruspilariin, sen jälkeen katsotaan, mihin kaikkeen niillä pyritään, eli toiminnan 6 tarkoitukseen, ja lopuksi käydään läpi 3 erilaista osaamisen tasoa. Ihan lopuksi tiivistetään vielä se kaikkein tärkein pointti. Okei, ensimmäinen kysymys. Mitä nämä menetelmät oikein ovat? On heti hyvä tajuta, että tämä taide-, kulttuuri- ja luontolähtöiset menetelmät ei ole mikään virallinen kiveen hakattu termi. Se on kuitenkin tosi kätevä sateenvarjokäsite, joka kokoaa yhteen ison joukon samantyyppisiä tapoja toimia. No ihan ytimessään nämä ovat siis kokemuksellisia ja osallistavia juttuja. Eli se luovuus, kulttuuri tai luonto ei ole se pääasia, vaan ne ovat välineitä. Niiden avulla ammattilainen ohjaa toimintaa, jonka tavoitteena on tukea ihmisen hyvinvointia, osallisuuden tunnetta ja oman identiteetin vahvistumista. Jotta tämä kokonaisuus olisi vähän helpompi hahmottaa, jaetaan se 3 selkeään tukipilariin. Eli katsotaanpa, mistä palasista tämä what, eli mitä oikein koostuu. Ensimmäinen pilari on taidelähtöisyys. Tässä osallistuja voi olla joko itse aktiivinen tekijä, kuten vaikka maalausryhmässä, tai sitten kokija, esimerkiksi lukupiirissä. Toinen on kulttuurilähtöisyys, ja tähän kuuluu periaatteessa kaikki ihmisen tekemä, vaikkapa urheiluryhmät, neulontakerhot tai museokäynnit. Ja 3. pilari on luontolähtöisyys. Tässä hyödynnetään luonnon rauhoittavaa ja voimaannuttavaa vaikutusta, esimerkiksi luontopajoissa tai eläinavusteisessa toiminnassa. Hyvä. Nyt kun me tiedetään, mitä nämä menetelmät ovat, on aika siirtyä seuraavaan isoon kysymykseen, miksi niitä käytetään. Mikä on siis se perimmäinen tarkoitus tai tavoite sosiaalialan työssä? Ja tässä tulee se ehkä ratkaisevin oivallus koko aiheesta. Oleellista ei ole lopputulos. Sillä ei ole mitään väliä, saako siellä neulontaryhmässä aikaan täydellinen villapaidan tai syntyykö maalauskurssilla joku mestariteos. Ei. Tärkeintä on se prosessi, se tekeminen ja kaikki, mitä sen aikana koetaan ja opitaan. Tämä kaavio näyttää tosi hyvin ne 6 keskeistä funktiota tai tarkoitusta, jotka ovat kaikkien näiden menetelmien taustalla. Käydään ne seuraavaksi läpi. Nämä 6 tarkoitusta liikkuvat aika laajalla skaalalla. Se voi olla ihan yksinkertaisesti esteettistä nauttimista ja rentoutumista, mutta tavoitteet voivat olla myös paljon syvemmällä. Esimerkiksi tunteiden ilmaisun mahdollistaminen, kehon ja mielen yhteyden vahvistaminen, uudenlainen kokemuksellinen oppiminen ja yhteyden löytäminen muihin ihmisiin tai luontoon. Sitten päästään ehkä siihen kaikkein käytännöllisimpään osioon. Miten näitä menetelmiä sitten sovelletaan vastuullisesti? Kaikki lähtee ohjaajan osaamisesta, ja se voidaan jakaa 3 eri tasoon. Tämä taulukko näyttää tämän tosi selkeästi. Perustasolla ei vaadita erityistä koulutusta, ja tavoitteena on tuoda arkeen mielekkyyttä ja osallisuutta. Seuraavalla tasolla, menetelmäosaamisen tasolla, lyhyellä koulutuksella voidaan jo vahvistaa hyvinvointia tavoitteellisemmin. Ja sitten on ammatillinen taso, jossa pitempi koulutus mahdollistaa jo syvällisten hyvinvointivaikutusten tavoittelun. Pysähdytään hetkeksi tähän perustasoon. Tämän hienous on nimenomaan siinä, että kynnys on todella matala. Näitä menetelmiä voivat hyödyntää sosiaali-, terveys- ja kasvatusalan ammattilaiset ihan omassa perustyössään, mutta myös vaikkapa vapaaehtoistyöntekijät. Mitään erillistä menetelmäkoulutusta ei siis vaadita. Itse asiassa tällä perustasolla nämä menetelmät muistuttavat todella paljon sitä, mitä kutsutaan sosiaaliseksi viriketoiminnaksi. Molemmissa on sama idea. Painopiste on yhdessäolossa, osallistumisessa ja arjen ilon lisäämisessä. Tavoitteena on tukea toimintakykyä ja tuottaa iloa helposti lähestyttävien aktiviteettien kautta. Mutta tämä on aivan äärimmäisen tärkeä pointti. Vaikka perustasolla toimiminen on helppoa ja avointa kaikille, niin se kaikkein tärkein taito on tuntea omat rajansa. Ohjaajan, olihan sitten ammattilainen tai vapaaehtoinen, täytyy ehdottomasti ymmärtää, mitä hän ei ole pätevä tekemään tai sanomaan, missä menee se raja, jonka ylittämiseen tarvittaisiin syvempää koulutusta. No niin,
Nyt olemme käyneet läpi sen mitä, miksi ja miten. Vedetäänpä langat yhteen ja tiivistetään koko paketti yhteen ainoaan tärkeimpään oivallukseen. Eli se keskeisin viesti on tämä. Taide, kulttuuri ja luontolähtöiset menetelmät ovat ihan uskomattoman monipuolinen ja matalan kynnyksen työkalupakki. Mutta, ja tämä on iso mutta, niiden turvallinen ja tehokas käyttö on täysin kiinni ohjaajan omasta itsetuntemuksesta ja harkintakyvystä. Ja nämä kaikki jättää meille ilmaan tärkeän kysymyksen. Kuten todettiin, tämä menetelmien perustaso on tällä hetkellä sääntelemätön, eräänlainen harmaa alue. Pitäisikö sen käyttöä tulevaisuudessa ohjata nykyistä tarkemmin erilaisilla koulutusvaatimuksilla, jotta toiminnan laatu ja turvallisuus voitaisiin taata paremmin? Tätä kannattaa pohtia.